Missä DJ viipyy? Mitä? Mä voin selittää. Huuto! Voi, pahotti mielensä. No, nykyaika. No, mutta mitäs nyt tehtäis? No, en mä tiedä. Hei, mut Katie. No mitä? Mun pitäis kyllä varmaan mennä kattoo, minne Jennifer meni. No, ihan se haittaa, minne se meni. Kyllä mä nyt vaan menen. Oh, no. Ahaa. Se ei tykkää musta enää. Mä voin selittää. Älä ota mieltä. Ei sun tarvitse. Mä voin johonkin mennä. Älä oikeesti voi mieltä. Tui. No mitäs tää on meneillään? Ei mitään sua. Ja miksi sä seurasit mua? No, mä lähden sit pois. Mä voin selittää. Oota. Siis mun on pakko sanoa tää, mut kuitenkin mun, sä oot mun maailman arvokkain neito. Mennään kihloihin naimisiin ihan oikeesti. No, kaipa mä sitten annan anteeks. Joo, kiitti paljon. Sä oot mun ihani. Ei. Mitä? No, mulla olisi tullut vähän asiaa ja sun pitäisi tulla meidän tonne sohvalle vähän juttelee. Mä en minnekään sohvattu sunkaan, Katie. Ja oot sä se aito, Katie? No, mitä sä oikeesti pyliset? Sä oot oikein nauluotainen. Minnepäs nyt tän pikkuinen neitokainen hushus. No.